lalla. Jeesus! Menny helvettiin siitä. Tenho Pro -paidat tarjoaa Print Motor. Hanki omasi, linkki alhaalla. Morjesta porukka, mitä menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa Breakfastin pariin pitkästä aikaa. Meillä jäi tänne uraan, tosi kuraan, National Amateur-sarjaan. Vähän ajoja ajamatta, niin mikä siinä? Jatketaan sieltä. Täällä olisi tämä Deadmatch Challenge Super One Smash-up, mitä ei viimeksi päästy läpi. Niin siinä olisi touhuja. Sitten olisi myöskin tänne Folk Racing Series Combat Clash. Ja sitten olisi Oval Demolition Challenge. Ram It Down. Kuulostaa helvetin hauskalle. Mennäänpä sinne. Nyt kolaroidaan. Päihitätkö täyden lähtöruudun verran? En jaksanut lukea. Tai ei kerinyt lukea ennen kuin painoin pois, että mitä sä sitä halus sitten, mutta ei kai siinä mitään muuta kuin ulko-ovaali silmukkana. Tämmönen ajellaan tänä päivänä. Katsotaan mitä tulee. En olekaan nyt taas kerinyt, viime viikolla ei kerinyt yhtään tätä vääntelemään. Olisi ollut kyllä kiva viime viikollakin jo pelata, mutta ei vain yksinkertaisesti piisannut aika. Kaikkia muuta siinä tuli pelattua ja tehtyä, että Fort saa vähän siinä enemmänkin pelattua sitten viime viikon aikana. Niin ei tosiaan kerennyt. Ja muistakaahan tosiaan peukuttaa, jos pidätte videosta. Niin kuin tällä tavalla, jos ette pidä, niin siltikin samalla tavalla. Ja. Roadstore Auto Parts. Mitäs? Aiheuta vähintään 600 tuhoa. Pyöräytä vähintään 3 vastusta ja 6 kierrosta. Aika kova. Mutta eikä se tässä rämmerillä sitten mene ihan snadisti tämä kisa. Oi. Lyö tyhjä. Noni, sit mennään. Heti täältä sisäkurviin. Sisäkurvista on aina hyvä pökätä tuonne takalonkkahan niin, että pyörii. Tuosta noin. Ei saanut pyöräytettyä. Jeesus, millainen tää rata oikein on? Olihan siinä minimapissa tietysti tämmönen kohta, mutta ei tullut ihan pieneen mieleenkään, että se tämmönen oli. Wow. Okei. Veikkaa, että nyt ei auta se, että pannaan kädet ristiin, vaan nyt auttaa se, että ajetaan vain kovalla rytinällä. Fuck you! No en tiedä auttaako sekään. Nyt ottaa kipeätä. Ei ota. Ei käynyt oikeasti se kuinkaan. No niin, yksi auto pyöräytet. Oi shit, tää yksi kaveri tuli kyllä ihan väärään suuntaan. No niin, sijoitus 9/12. Sijoitu ensimmäiseksi. Minä yritän. Mä en oikein tiedä, kannattaa jota siis laittaa nelosta päälle, vai onko tää vain kolmosvaihteen kilpailu niin sanotusti. Ja jengi vetää hieno sladiston koko mutkan. Wuulala! Jeesus! Menny helvettiin siitä. Jumalauta! Mun auto on kyllä ihan täytänä rusinalla. Mistä mä näen sen, että se näyttää keulasta? Sehän nimittäin tuolla keulassa ei varmaan ole juurikaan mitään enää jäljellä. Koetaulukin on... Damn boy! Pakko ottaa alusta. Eihän tosta pääse enää mihinkään. Toihan meni niinku ihan täysin plörinäksi koko homma. Okei, sit lähtee. Vertaan tästä kuvakulmasta. Kyllä tää tälläkin pysyy rassassa aivan täysin. Tästä näkee vain kolarit paljon hienommin. Okei. Vähän meinaa heittelehtiä. Okei. Sitten tuolta välistä, josta
Jesus! Eikö se kolmonen päälle eikä ykkönen suinkaan, vaan kolmonen. Ja nelosta. Okei, 6/12 on sijoitus tällä hetkellä. Joo, hyvin luistaa, hyvin luistaa, hyvin luistaa. Tyylikkäästi. Tuo käsijarrun, kun olisi muistanut taas kerran pindata, niin sehän olisi aivan ehdoton tossa. Mutta en mä muista, onko mä sen muuten laittanut. Se saattaa olla, että se siellä onkin. Pitääpäs koittaa seuraavan kerran, kun pääsee toiseen päähän, niin sitten koittaa nykästä skägäristä, että kuinka se lähtee. Se voi olla kyllä, että se ei lähde kuinkaan, tai sitten se voi olla, että se lähtee. Joo, ei se pelaa. Aluksi vaikutti, että joo, kyllä se muuten... Jeez! Ekana. Niin on tässä joku 12. Saakeli, kun tää on hankala tää vastaheitto tässä pelissä. Tää ei oo ihan, ei mene ihan niinku monessa muussa pelissä. No! Sitten tässä on tämmönen mielettömän hieno mahis, että kun tosiaan se lähtee menemään niin, että joku todellakin ajaa sua päin, niin se tarkoittaa myös sitten sitä, että joku ajaa oikeasti sua päin. Mee jo! Let's go! Toi lähtö on vähän erikoinen tässä pelissä. Mä en oikein tiedä, että kuinka se niinku pitäisi toi lähtö tehdä oikein, että se lähti silloin, kun peli vihelletään käyntiin. Koska ei toi kytkimen päästökään, niin ei se vaikuta siihen mitään. Se vaan niinku auttavasti lähtee aina vähän myöhässä. Noni, sieltä niin palaa lentele. Okei. Force feedbackia voisi toisaalta pistää pikkusen pienemmälle, nimittäin just tuossa vastaheitossa, niin se on niin hirvittävän voimakas, että se on tosi, pitää käyttää ihan oikeasti käyvän älytöntä voimaa, että sen saa niinku takaisin. No niin, let's go! Nyt mennään. Hehe, ei vaan mennäkään. Sitten jää johonkin tonne, saakeli. No, sijoitus 10/12. Ikinä ei voi tietää, mitä tapahtuu. Voisi koittaa ajaa tämän kisan loppuun vain ihan sillä, että nähdään monenneksi, kun tulee, koska tää on nyt vasta niinku toinen kierros. Ja täällä on nyt jo kolaroitu niin pirusti. On vaikea kilpailu. Mut sitten se, että tää on niinku, täytyy sanoa, että tää on hyvä peli. Mutta mä niinku sitä vain tässä on nyt miettinyt, että tää on periaatteessa toinen championship, mitä mä ajan, tai jo toinen, kun vasta toinen championship, mitä mä ajan. Ne kisat on pysynyt periaatteessa miltei samanlaisina, ilman että niihin tulee niinku mitään semmoista mieletöntä lisää. Niin en tiedä, kauanko tässä niinku mielenkiinto pysyy sitten tämmösen pelin pelaamisessa. Ja varsinkin tätä, että kun tää on niinku hyvin pitkälti niinku tämäkin rata, niin tää on täysin tuurista kiinni, jotta kuinka tätä niinku, mihinkä täällä niinku sijoittuutetaan ja ynnä muuta semmoista. Kyllähän nyt vähän tietysti taidostakin on kiinni, mutta sitten se, että monesti tulee tilanne, mihin sä et vaan voi mitään muuta kuin se, jotta jotain tapahtuu ja sillä siisti. Vittu mulukku! Sain pidettyä kuitenkin, ettei pyörähtänyt. No niin, totta kai sieltä joku tulee sitten. Äkkiä menoksi. Aina vain sijoitus 6/12. Ei hyvä. Ja mä uskon, että tästä vielä noustaan. Mulla on semmonen ihan pieni kutina. Aamulla kerran. Joo, se kutina tulee niinku jostain muusta kuin... No niin. Menkääs Danger Noodle helvettiin siitä. Okei, 600 tehty tuhoa. Nyt pitäisi sitten vain... Aina vain se sijoitus on noin huono.
aina vain se on kuudessa sijoitus. Siitä kolahdus. Nyt olisi hyvä mahis päästä ainakin yhden auton ohi. Mikseipä kahdenkin. Okei, kolmantena. Jeesus! Näin. Mikä voi olla se tuuri, että toi auto tulee tuolta justiin noin? Aivan uskomaton. Tässä kyllä tulee paljon otettua restartteja tässä. Vääntäis, mutta niin kuin toikin tilanne, ethän sä voi mitään sille, että joku tulee ripa edellä tuolta. Täällä on vedetty hyvään paikkaan, hajotettu auto. Noniin. Romutuksen avustus. Joku on ainakin romutettu, ehkä toivottavasti sijoitus nousee. Kasku ei osunut. Siis. Okei. Perse! Mä yritin tosta, että se olisi vähän tuohon. Nimittäin tuota ei nyt tarvittaisi enää oikeasti muuta kuin pikkupusu antaa tuolle, niin tuon auto on entinen. Kyllä. Romutus 250 tuli siitä. Okei, sijoitus 6/12. Sitten lähtee viimeinen kierros käyntiin. Nyt pitäisi tapahtua sitten se jumalaton ihme, jota tässä voisi sijoittua. Sijoittua nyt sitten paremmin. Mutta tuntuu jo, ettei sitä vaan. No joo, tässä on vielä yksi mutka mahdollista, et osu siihen takalonkkaan. Okei, sijalla 4/12, vitosta silmään menoksi. Ja, alta. Hyvä, en osunut. Toisaalta nyt täyttää hito hyvälle. Kyllä, ensimmäisenä. Boom! Se oli siinä. Woo, aivan mahtavaa. Aluksi kyllä vaikutti sitä, että tästä ei tule ikinä mitään, mutta kyllä se sitten tuli. Yes, sir. Yksittäiskisa. Sitten noustiin tasolle 15. Sport Fuel System B. Avattu. Haastepalkinnot Raymer RS. Siisti vekotin. No niin. Sitten seuraavaa pötsiin. Mikäs se olisi sitten? Eli nyt aukesi nämä muukki. Arena Demolition Derby, Hellbilly Rodeo, Demolition Racing Series, Totalet on Tarmac. Sitten on Sandpit Smackfesti, Folk Racing Series Compact. Pitääkö tämä vetää suapilla? Pitää. No, vedetään tämmönen Saapilla, Saapilla, vaikka keskelle järveä. Ei tulkaa tänne Saapillua. Joo, just näin. Vitu hyvät jutut. Rosenheim Raceway, päärata. Pyörältä vähintään 3 vastustajaa on bonustargettina. Ai että, tällä ihanalla suopilla haluan ruveta päästämään. Mä haluan sen CRX:n ostaa ja sitten mä haluan ostaa sen Volvon. Olisikaan mulla pian niinkin rahaa. Tossa meneekin just semmonen CRX edessä. Fat Big Nerd! Mulla on niin tuunattu saappi, jotta eikä tällä nyt jo... Tuntuu, että tässä on niinku jumalattomasti ratissa klappia, kun vertaa... Ai niinku ei tässä ole kuin toi 4 vaihdetta, saakeli. Ikinä muista tuota. Eikö onnistunut? Lällätilä lällieru.
joltakin pääsi pieruun. Okei. Okay. Ota vähän kolmosta ja vähän kakkosta. Pakollinen moottorijarrutus. Ei tarvitse painaa tuota jarrupolinta niin saakeli lujaa, koska se on tautisen raskas. Okei, okay. Toisella kierroksella ja ensimmäisenä vielä toistaiseksi päästellään, niin tähän vaikuttaa hyvälle. No niin. Käänny nyt helvetin kottero. Yhtäkkiä tuntuu, että ei tää käänny mihinkään. No niin, nyt päästellään suoppi menemähän. Siitä niin. Nelosta silmään. Ai että, kuulkaa, se olisi huomenna dirtti. Dirt rally huomenna. Jee. Mä en kyllä tiedä toisaalta. Toisaalta torotaanko me sieltä peliltä yhtään mitään. Toivottavasti se nyt on parempi kuin Dirt 4. Sehän oli aivan jäätävää kuraa. Kai se nyt on parempi kuin Dirt 4. Mutta niinku se, että mähän en ole ikinä ollut mikään rallipelifanaatikko, eikä yleensäkään mikään rallifanaatikko. Mua ei ole ikinä ralli kiinnostunut. Se on vähän semmonen, että se luokittuu meikäläisellä samaan kategoriaan kuin formula. En katso vaikka televisiosta tulisi. Mulla ei ole rallista niinku sillä ei mitään. Ja sitten taas katuautoilu tai siis ihan rata-autoilu, niin se on se taas enemmän mun mieleen touhua. Oliko se siinä? Maalissa? Kyllä. Haaste epäonnistui. Mikä se haaste oli? Niin joo, 600 vahinkoa, mutta no niin, ei mitään muuta kuin seuraavaan kilpailuun sitten. Onko tässä sama 600 vahinkoa vai mikä tämän systeemi on? Mä oikein tiedä. En havainnut katsoa yhtäkkiä. Luulisin, että tämä on se sama 600, eli kaikki se vahinko, mitä mä tuun tekemään tässä, niin luultavasti se sitten aina laskeutuu yhteen sinne viimeiseen kilpailuun asti, jotta 500 tuhoa, ei 600. No niin, sitten lähdetään. Diesel Weasel. Kuulkaa tosta noin ja CRX:ää vähän pussaillaan siinä. Mutta en mä tiedä kiinnostaaks mua noita haasteita edes tehdä sillä tavalla. Koska yleensä se, että... Toveri meni sinne vähän... No kuule, Ben Fu yrittää tommosella pienellä autolla. Mulla on tää 3 kertaa pitempi syöksysämpylä tässä, niin... Oikeesti mä haluan niin erohon tästä syöksysämpylästä, ettei tosikaan. Tää on ihan jäätävä. Tää ei oikeesti hyvä auto. Mutta niinku hauska siinä mielessä, että joku vielä tekee peliin 2018 vuonna, niin ihan oikeesti 96 se saapi, niin sehän on helvetin hauska ajatus. Mutta Bugbear myöskin rallitrofissa ensimmäisenä autona oli mun muistaakseni saatavilla myöskin 96 saappi. Toisaalta niinku aivan loistava juttu. Että on kuitenkin jättäneet saapin vielä näihin peleihin. Että kyllä niinku suomalainen osaa niinku autopelin tehdä, jos se vaan haluaa. Ja kyllähän nyt niinku miettii My Summer Cariakin, niin onhan se nyt toisaalta ihan tautisen mahtava peli. Eihän sitä niinku mihinkään päässä. Se idea on ihan, se on aivan voittaja-ajatus. Mutta se vain, että kun tulisi lisää sitä pelattavaa siihen ja tulisi enemmän niitä juttuja, niin se olisi kyllä ihan, sitä voisi joskus niinku kuvitella vielä pelaavansakin. Niinku ihan, ja tehdä vaikka videoitakin siitä, jos siinä jotain massiivista muutosta tulisi tai jotain massiivista lisää. Okei. Stoo voitte. No haaste epäonnistui. Kas. Killer B oli kova auto. 880 krediittiä. Urheilumännät for Rocket.
ihan hyvät palkinnot siinä mielessä. Tarvitsee ostaa rokettiin mäntiä, vaikka mä oon tainnut ostaa jo. Okei, Northland Raceway, sisempi silmukka käänteisenä. Ei muuta kuin semmoista, sitten vain prääsäämään. Täällä me näytetään nyt sitten kaikille, että mistä kana pissii. Mutta tosiaan, kyllä mä sitä dirt rallya nyt odotan kovasti, että... Jotta. Ja mun mielestä se ei ole edes yhtään huono juttu, että siinä ei välttämättä ole Suomen karttaa. Tai Suomi-mappeja niin kuin ollenkaan. Se voi olla ihankin hauska, jottei ainoasta Suomea joka paikassa. Ruotsiakaan siinä ei vissiin ole, mutta Ruotsilla mä nyt en muutenkaan piittaisi millään tavalla. Mua ei talviralli ei kiinnosta niin kuin yhtään. Se ei kiinnosta sitäkään vähän, mitä kiinnostaa kesäkelirallit. Mutta niinku justiin se, että sitten Dirt Rally 2. esimerkiksi tämä niinku Suomen ralli, niin tarjoaako se sitten parempia tai uusia pätkiä verrattuna, mitä oli Dirt Rally 1. Jotta ei siinä ole mitään tolokkua sitten ajaa niitä samoja, mitä 1. on tullut tahkottua. No niin. Agent Smith. Kuka tietää mistä elokuvasta? Mä tiedän. Tuossa menee toi STSO 108, mikä viime kisan voitti. Se pitää muuten hoidella pois. Jotta se pääse mun edelle missään kohtaa. Toi käsijarru kyllä ihan oikeasti olisi tosi makea laittaa toimintaan, mutta kun ikinä muista. Mä en tiedä, sais sen varmaan tästäkin näin, kun vaan laittaa Eskistä paussille ja laittelisi käsijarrun toimintaan, niin se varmaan kyllä toimii silläkin tavalla, mutta... Tuon olisi kyllä päässyt nelosella ton, mutta pitää muistaa ensi kerralla. Okei. Kunnon sisäkurvi. Kiihdytys. Okei, sieltä. Nyt mä pääsen pian diesel-viiselin ohittaa. Tai sitten en. Aika kova kulukunen toisen. Onks toikin se Killer Bee? Menikö pitkäksi? Runkku. Jesus! Meinais olla hetkellisesti kabiini täynnä käsiä. Se ei mennyt ihan niin kuin mä ajattelin. Se on yhtäkkiä otti siihen johonkin. Okei, viimeinen lähtee käyntiin. Tämähän oli se nelosen mutka. Aivan täysin. Täysin nelosen mutka. No. Tulipa tehtyä nuostakin selvää. No nyt tulee... Joku tulee nyt kyllä niin lähellä, jotta... Pitää ruveta oikeesti ajamaan, ettei tuu mitään tilanteita. Sitten olisi tämän jälkeen yksi kilpailu enää. Painat se nelonen... Vitun mulukku. Nyt meidän aiheuttaa kyllä sellaisen pyörähdyksen, että kierroksia johto siellä 1-2. Okei, tää on pakko voittaa, niin saa ton challengen tosta tehtyä. No joo. Nyt pitää jo tapahtua ihmeitä, jotta mä tässä kohtaa vielä munaan. Joo, ei se toimi. Pahus soikaan. Elikkä näin. 1120 krediittiä. Urheiluventtiilit for Rocket. Miksi Rockettiin tulee noin jumalattomasti nyt osia tarjolle? Sitten on vielä yksi lyhyt rata. Pine Hills Raceway. Nice. Päivän viimeinen rata. Sitten lopetellaan jakso siihen ja keskitytään odottamaan huomista. Ai että. Vähän kyllä kädet jo syyhyä, että pääsis vähän Dirt-rallyja tykittelemään.
Okei, tule maaliin ensimmäisellä sijalla. Kyllä se passaa. Ane pois alta. Ainut haaste on se, että pitää sijoittua ensimmäiseksi. Ei sitä käsijarrua, ei vaan sitä, ei vaan muista millään. Saisinko mä sen täältä? Mitä? Miksi resolu... ei. Ei, mitä vittua tää tekee? Peru, se, okei. Mä halusin nyt vain mennä tonne ohjaukseen. Okei, missä täällä on käsijarru, putton nelonen, putton 11. No nyt toimii, hei, nyt toimii. Takaisin peliin. Kuinkahan toi käsijarru vain tässä pelissä niinku ottaa, että ottaako se heti sillä lailla, että se on kerrasta kuolema vai? Okei. Ihan toimiva. Okei. No nyt sillä sitten pitää leikkiä kaiken aikaa. Ei olisi saanut kokeilla. Paras kierros. Sieltä pääsi sisäkaarteesta. Jumaliste. No ei se silläkään sen paremmin mennyt. Kyllähän toi periaatteessa... No tosin, jos toi auto olisi etuvetonen, niin se olisi ehkä toiminut vähän paremmin. Okei. Nelosta päälle. Sitten tosta noin. Tuonne. Tuo saa vetää kyllä oikeastaan. Pienellä käsijarrulla. Okei, viimeinen kierros. Nyt kyllä pitää käyttää vähän jo jarrua. Okei. Sitten tuota noin jo ylämäkeen. Aivan täpöllä. Ja ylämään päällä sitten mieletön käsijarrut töytääsy. Vähän piti kutitella. Ei just katsoin vetää kerrasta pohjaan. Jos nimittäin kyllä pyörähtää, niin se olisi kerrasta pohjaan vetänyt. Sitä viimeinen. Tää on hauska. Helvetti. Aivan pro. Okei, maalissa ollaan. Haaste epäonnistui. Miten se haaste epäonnistui, kun se oli haasteena oli se, että piti sijoittua ensimmäiseksi maaliin? Vittu, mä en aina välillä näitä ymmärrä. Ihmeellisiä haasteita. Katuilman suoratin for Firefly. 1040 krediittiä. Okei, paljonkaan nyt olisi oikeasti rahaa? Olisiko meillä fyrkkaa ostaa mitään mielettömän siistiä autoa? Katotaanpas. Nyt mä en enää aja tätä, mutta katsotaanpa, jos täältä löytyy jotain. Mä en oikein tiedä, miten sä pääset tonne niinku muuta kuin hiirellä. Choose your car. Ei tuolta tosiaankaan, kun kauppa. Purray's new car. Mitäs täällä on tarjolla? Kremlin, Rammer, Muddiger, El Matador, Nexus RX. Mitä tää maksaa? Tää maksaa 12 250. Tää toisaalta mua kyllä kiinnostais. Mut mulla ei oo siihen vielä rahaa. Hammerhead. Kyllä. Ja tää maksaakin sitä 15 230. Mitäs muuta täällä on? Semmosta niinku mikä vois kiinnostaa. Mikä Panther RS? Mitähän toi jäljittelee? Ei kyllä mitään tietoa. Superbird. Onks täällä Trans Am? En oo kyllä varma.
Yhtäkkiä se näyttää, se oli Speedbird eikä Superbird. Okei, okay, okei. Okay. Mutta joka tapauksessa Tenho kiittää, kuittaa. Mä lähden tekemään jotain järkevämpää. Ja I'm out. Muistakaa tilata kanava, peukuttaa, kommentoida, kaikkea mitä haluat. Huomiseen.